Ilmastodiagrammin tekeminen Excelillä. worldclimate.com-sivustolla on kattavasti säätietoja eri puolilta maailmaa. Tehdään tässä esimerkissä ilmastodiagrammi, jossa samassa kuvaajassa on sekä sademäärä että lämpötila. Otetaan esimerkiksi Tokion kaupunki. Haetaan englanninkielisellä hakusanalla kaupunki esille. Ja tässä näkyy eri mittauspisteitä. Tämä tarkoittaa vuorokauden keskilämpötilaa. Ja tämä sademäärää. Avataan ensin keskilämpötila. Ennen tietojen siirtämistä Exceliin valmistellaan Exceliä hieman. Tehdään ensimmäiselle riville otsikot, jotka kuvaavat kuukausia. Järjestysluvut ovat hyviä kuvaamaan kuukausia. Laitetaan 2 ensimmäistä, valitaan ne ja vedetään oikeasta alakulmasta. Exceli täydentää kaikki 12 kuukautta. Tämän jälkeen laitetaan toiselle riville keskimääräinen lämpötila ja kolmannelle riville keskimääräinen sademäärä. Niitä varten valitaan solut, oikeata hiirennappia ja muotoile. Valitaan tiedon tyypiksi luku ja desimaaleiksi 1 ja klikataan OK. Tämän jälkeen noudetaan tiedot. Ensin vuorokauden keskilämpötila. Valitaan tiedot, oikea hiirennappi ja kopioi. Mennään Exceliin. Valitaan solut, mihin tieto tulee. Liitä ja käytä kohteen muotoilua. Tiedot ovat siinä. Tämän jälkeen noudetaan sademäärä. Keskimääräinen sademäärä. Ja ollaan huolellisia, että tulee otettua millimetrit eikä tuumat. Valitaan tiedot, oikea hiirennappi ja kopioi. Palataan Exceliin. Valitaan solut, johon tieto tulee. Liitä ja käytä kohteen muotoilua. Tiedot ovat valmiina. Tämän jälkeen valitaan lämpötila ja sademäärä tiedot. Klikataan lisää. Ja otetaan esimerkiksi pylväsdiagrammin vieressä olevasta pienestä nuolesta ja lisää pylväskaavioita. Ja valitaan viimeinen yhdistelmäkaavio. Ja valitaan sellainen pylväskaavio, jossa on käytössä 2 akselia. Eli tämä toinen vaihtoehto. Sarja 1 kuvaa lämpötilaa ja sarja 2 sademäärää. Ja vaihdetaan niin, että lämpötilaa kuvaava sarja 1 on viiva ja sademäärää kuvaava sarja 2 on pylväs. Näin. Ja tämän jälkeen varmistetaan vielä, että lämpötila on vasemmalla. Se on kylläkin vain makuasia. Ja lopuksi klikataan OK. Sitten me hieman muotoillaan. Aloitetaan muotoilemaan poistamalla selitteet. Seuraavaksi klikataan 2 kertaa kaavio piirtoaluetta. Ja valitaan ensimmäisenä sarja 2. Ja muutetaan se siniseksi. Näin. Tämän jälkeen valitaan sarja 1, eli lämpötila, ja muutetaan se punaiseksi. Ja klikataan tasoitettu viiva, jolloin viivasta tulee siisti, pyöreä eikä kulmikas. Seuraavaksi valitaan lämpötila-akseli ja laitetaan yhtenäinen viiva ja väriltä musta. Ja seuraavaksi toinen akseli ja yhtenäinen viiva väriltään musta.
ja vaaka-akseli, yhtenäinen viiva, väriltään musta. Ja akselin asetuksesta jakoviivasta saadaan näkyviin jakoviivat. Ja samoin pystyakselille jakoviivat. Näin. Ja lisätään vielä lämpötilaa kuvaavalla akselilla onkin taustaviivat täällä, mutta lisätään taustaviivat myös tänne sademäärää kuvaavalle akselille. Lisää. Ruudukko. Toissijainen vaakapääruudukko. Näin. Nyt arvoja on helpompi lukea. Seuraavaksi lisätään otsikot. Aloitetaan pääotsikosta. Seuraavaksi lisätään lämpötila akselin otsikko. Ja laitetaan otsikoksi vuorokauden keskimääräinen sademäärä. Ja yksikkö, lisää, merkki ja celsiuksen merkki. Suljetaan merkistö ja celsius. Ja lisää akselin otsikko, pystysuuntainen toinen akseli. Ja kirjoitetaan sinne sademäärä ja yksikkö millimetriä. Ja viimeisen lisätään otsikko myös tänne. Ja täällä on kuukausia. Näin. Ja ilmastodiagrammi on valmis. Jos teet kahdesta paikasta ilmastodiagrammin ja haluat vertailla niitä, olen tehnyt tänne toiselle välilehdelle 2 ilmastodiagrammia Vaasasta ja Etelä-Afrikasta Cape Townista. Että vertailu olisi järkevää, kannattaa akselien asetukset muuttaa samaksi. Katsotaan ensin vuorokauden keskilämpötilaa. Vaasassa se on -10 20 astetta. Cape Townissa -10 25 astetta. Muutetaan molemmat samaksi. Klikataan asteikkoa, mennään akselin asetuksiin ja laitetaan samat arvot, eli -10 25. Näin. Nyt asteikkoina on samat. Tehdään sademäärälle myös sama. Cape Townin on 0–120 milliä, Vaasassa 0–80 milliä. Muutetaan myös Vaasan sademäärä 0–120 milliä. Näin. Nyt akseleiden ollessa täsmälleen samat, vertailu on mahdollista. Kuvaajissa näkyy hyvin, että Vaasa on pohjoisella pallonpuoliskolla, jolloin lämpimin aika osuu keskelle kesää, kesä-heinäkuulle. Cape Town taas on eteläisellä pallonpuoliskolla, jolloin lämpimin aika osuu tammikuulle ja joulukuulle, eli keskelle talvea.